Oulussa aikuispsykiatrialla lähdimme tutustumaan ja kouluttautumaan potilaiden lasten huomioimiseen, toimiva lapsi- ja perhemenetelmien ja erityisesti perheinterventiomenetelmän kautta vuonna 2001. Voisi sanoa, että siitä alkoi Pohjois-Suomessa lasten huomioimisen aikakausi, mikä jatkuu edelleen ja on laajentunut koskemaan myös vaikeasti somaattisesti sairastavia vanhempia. Ennen varsinaisen lapsikeskeisen työskentelyn alkamista Oulun alueen aikuispsykiatrialla potilaiden lasten olemassaolo periaatteessa noteerattiin, mutta näiden lasten hyväksi ei toimittu kuin äärimmäisissä tilanteissa, ja käytännössä tämä tarkoitti sosiaalitoimen tai lastenpsykiatrian toimenpiteitä. Perheinterventiomenetelmän kautta avautui silmät sen suhteen, kuinka periaatteessa kaikkiin ja myös vaikeusasteeltaan kaiken tasoisiin vanhempien psyykkisiin ongelmiin voi liittyä lapsen kasvuun ja kehitykseen sekä lapsen myöhempään psyykkiseen oireiluun ja sairastumiseen negatiivisesti vaikuttavia asioita. Näitä ovat esimerkiksi muutokset vanhemman ja lasten välisessä kommunikaatiossa ja perheen taloudellisessa tilanteessa. Kun tätä ilmiötä pohti, niin se vaikutti itsestään selvältä ja asiaa vahvisti myös tutkimusnäyttö. Oleellista tässä oli myös se, että ongelmien havaitsemisen lisäksi tuli tutkittuja ja kliiniseen arkeen soveltuvia toimintamalleja, joilla näihin asioihin voi vaikuttaa. Lasten huomioimisen ympärillä aikuispsykiatrialla onkin ollut sellainen aha-elämyksen kaltainen ilmiö, mikä on nostanut innostusta käytännön työntekijöillä asian hoitamiseksi kuntoon. Tutkimusnäytön lisäksi käytännön työskentelystä saatu myönteinen palaute lasten huomioimisesta on pitänyt yllä sitä, että toiminnan jatkaminen on koettu tärkeänä. Työntekijöille on ollut myös tärkeää, että he ovat saaneet käytännön välineitä siihen, miten toimia silloin, kun potilaalla on lapsia ja kun tulee huoli näistä lapsista. Yksi tärkeä palaute aikuispsykiatrialla on ollut myös se, että lasten huomioiminen näyttää käytännössä huojentavan myös potilaan mieltä. Sillä, että lapset huomioidaan aikuispsykiatrialla ja lapset puheeksi -menetelmiä toteutetaan käytännössä, toimitaan myös terveydenhuoltolain edellyttämällä ja myös lain hengen mukaisella tavalla, missä velvoitetaan selvittämään lasten tuen tarve ja turvaamaan riittävä tuki niille lapsille, joiden vanhempi käyttää sosiaali- ja terveyspalveluita.